Mulla on tiedätkö ihan timanttinen idis. Mä haluan tehdä leffa. Pystyisikö se duunaa siihen musat? Mistä vitun leffasta ei? Sulla on massia, sulla ei ole käsikirjoitusta, sulla ei vittu yhtään mitään. Eikö sulla mitään unelmia? Otetaan molemmat opintolainat, vuokrataan jostain halli 3 kuukaudeksi ja lyön sinne puskakkaaseen. Silloin kun se ei palvele tarkoitusta, apina näkee, apina tekee, kapina etenee tekee. Helposti pyöritään 12 latikan tuotantoa. Plus voidaan tehdä sitten tuun leffakin easy. Tää kuulostaa hyvältä. Jos siltä tuntuu, Portugalikin näytti miten kieltolakikin on idiotismia. Pahus pukeutuu punaisen toisinaan, vaikkakin sääntöjen tehtävä on suojella jokaista. Vittu mitkä riistomarkkinat, jätkät myy täällä vittu rikkaruohoa. Mitä vittu, olet sä mulle nyt ihan tosissas, hä? Käytö oman toiminnan perustana, mut me ollaan tyhmiä silti. Toimin oman etiikan ja moraalin tajuni mukaan. Suunnistan intuitionikin avulla me punaisin päin. Aina jos paljon maailmaa. Missä vitussa on loput 42 tonnia, kun sä poltit meijän? Rahaa kuin roskaa, satana. Napsi apäin, punasi apäin. Punasi, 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 punasi päin.